käytännössä toteutuu. Tietysti oletus on, että jatketaan Sauli Niinistön linjalla ja tieto kulkee hyvin ja yhteistoiminta pelaa, mutta tässä on tietysti paljon muutoksia ja odotetaan, että tulee muutoksia. Are you listening? Damn. Kiitos, jatketaan vielä aiheesta. Nyt siirrytään presidentinlinnaan. Ja presidentinlinnassa peilisaliin. Eli jälleen kerran diplomaatit ovat valmiita ja nyt näette tuossa vasemmalla presidentin uuden kabinetin. Lauri Tierala, kansliapäällikkö tuossa heti oven vieressä silmälaseissaan. Ja sitten siellä näkyy myöskin muita kabinettiin kuuluvia, esimerkiksi Alisa Thunberg, ulko- ja turvallisuuspoliittinen neuvonantaja, on tuossa. Ja jatkaa edellisestä. Hän oli presidentti Niinistön kabinetissa myös, ja Juha Raine, oikeudellinen neuvonantaja. Ja nyt tasavallan presidentti Alexander Stubb. Your Excellency, Mr. Alexander Stubb, Madam Susanne Ines Stubb, Excellencies, distinguished guests and esteemed colleagues, ladies and gentlemen, it is with great honor and privilege that I stand before you today as the Dean of Diplomatic Corps in Helsinki. We gather here to celebrate a momentous occasion, the inauguration of new President of the Republic of Finland, Mr. Alexander Stubb. In this auspicious moment, we reflect on the significance of leadership, diplomacy, and the shared commitment to the peace and cooperation. Our world faces challenges, heightened divisions, conflicts, and uncertainties. Yet, it is precisely in times like this that diplomacy plays a crucial role. President Stubb, a seasoned statesman, brings with him a wealth of experience, wisdom, and dedication. His vision for Finnish nation is one of unity, progress, and collaboration. As diplomats, we recognize the importance of dialogue, understanding, and mutual respect. These principles guide our interactions, transcending borders and fostering goodwill among nations. Mr. President, your election resonates with hope, a hope for Finland that stands as a beacon of tolerance, innovation, and compassion. Your commitment to sustainable development, human rights, and global cooperation inspire us all. We look forward to working closely with you, advancing shared goals and building bridges across the cultures. As we embark on this new chapter, let us reaffirm our commitment to peace, dialogue and diplomacy. Let us seek common ground, celebrate diversities and promote understanding. Together we can address global challenges, from global peace to climate change and economic disparities, with resilience and determination. President Stubb, may your tenure be marked by progress, prosperity, and lasting impact. May your leadership inspire generations to come. And may the diplomatic corps stand by your side, fostering collaboration and friendship among nations. In closing, I extend my heartfelt congratulations and best wishes to you, Mr. President, and to the people of Finland. Thank you. Näin siis diplomaattikunnan vanhin Kroatian suurlähettiläs Josip Puljevic. Ja hän tuossa toivoi, että vahvistetaan uudelleen sitoumuksemme rauhaan, dialogiin ja diplomatiaan. Thank you, Ambassador Buljevic, for your kind words as the Dean of the Diplomatic Corps. I would also like to express my gratitude for the heartfelt congratulations that I've received from most and actually all of you from around the world when I was elected as President, the 30th President of the Republic. As a former Minister of Foreign Affairs and as a former civil servant, more or less a wannabe diplomat, I know the great value of the work carried out by the diplomatic services in general. I also know the passion that people in this field have for their work and the service that you do for your countries. So I certainly look forward to working together with you for the years to come. The post-Cold War era, as I noted in my speech in Parliament, is now pretty much over. It ended with Russia's war of aggression against Ukraine, and in many ways we're experiencing our 1918, 1939, 1945, 1989
moment. After World War I, I think we got it wrong. The League of Nations was a good idea, but not strong enough. After World War II, we got it more or less right. The UN did preserve peace, and another world war did not break out. After the Cold War, many of us thought that history had ended, but in reality, it hadn't. And our job is to get it right this time around. And if you look at the big picture, in my mind, World War I was supposed to kill imperialism. World War II killed fascism. The Cold War killed communism. Now Russia is trying to kill liberalism. Ukraine is fighting for all of us who believe in liberal democracy. We must stand and will continue to support Ukraine for as long as it takes. We live in an era of unrest and disorder. Conflicts are on the rise, as we can see, for example, in Israel and Gaza today. This is a period where we understand that the world is changing, but we don't know exactly where it is going to go. And it'll take time for the new world order to establish itself. The things that were supposed to bring us together, like interdependence, trade, technology, energy, information, and currency, are now often tearing us apart. As a result, in my mind, we're now looking at a landscape which is shaped pretty much by three dynamics, which are cooperation, competition, and conflict. And as president, I will do my best to make sure that conflicts are translated into competition and that this competition provides genuine opportunities for cooperation. Die Vereinten Nationen spielen auch in der neuen globalen Lage weiterhin eine grundlegende Rolle bei der Wahrung des internationalen Friedens und der Sicherheit. Sie sollten reformiert und gestärkt werden. Finnland ist aktiv Mitglied westlichen Institutionen, der Europäischen Union und der NATO. Als Präsident werde ich die Demokratie, die Meinungsfreiheit sowie die Rechtsstaatlichkeit in jeder Situation verteidigen. Dieses Gesellschaftsmodell sollte jedem, der diesen Weg einschlagen will, als echte Option erhalten bleiben, sowohl in der europäischen Nachbarschaft als auch weltweit. Par ailleurs, la Finlande est prête à coopérer avec les pays tiers, même avec ceux qui ne sont pas forcément d'accord avec elle sur toutes les questions. Nous gardons en tête que les partenariats doivent être fondés sur le respect mutuel ainsi que les intérêts partagés, aussi bien au niveau national qu'au niveau des biens communs mondiaux. The diplomatic corps plays a crucial role in shaping the future of international relations. I wish you the best of success in your demanding and important work. My wife and I look forward to cooperating with all of you. Thank you very much. Tasavallan presidentti Alexander Stubbin toinen puhe virkatehtävissä ja hieman myös peilisalin koreuksien ihmettelyä ja Kroatian suurlähettiläs siinä ja sitten Marokon suurlähettiläs Mohamed Ashkaly. Näin ja kättely jatkuu sitten samaan malliin ja jos sallitte hieman leikkisyyttä tässä, niin tämä on eräänlainen päiväni murmelina, paitsi että päähenkilö on vaihtunut, mutta seuraamme samaa rituaalia, mitä tuossa tasavallan aiemman presidentin jäähyväiskättelykiertueessa tapahtui. Ja se päivä murmelina jatkuu sitten, kun tavataan vielä sitten tämän Suomen virkakunnan. Juuri näin. Kyllä. Tässä Israelin suurlähettiläs Hagit Ben-Jakob. Ja hänen kanssaan pari sanaa ja Egyptin suurlähettiläs Haitham Salah Kamel Ibrahim, eli Gaasan alueen
valtioita, jotka ovat siellä nyt polttopisteessä, ja Sven Sakkov Virosta ja jälleen Nikola Klaase Ruotsin suurlähettiläs. Tässä puheessa tämä oli hyvin Stubb-mainen puhe, jos ajattelee hänen vaalikampanjaansa, mutta kiinnitti huomioon, että yhdessä kohdassa hän lisäsi itse sinne tämän Ukrainaan liittyvän kappaleen. Kyllä, ja Ukrainan suurlähettiläs Olga Dibrova tässä kättelyssä näin. Ja hänen vieressään on Portugalin suurlähettiläs Francisco de Assis Murai Egunia Vaspatu. Ja näin kättely jatkuu. Presidentti Alexander Stubb piti puheen diplomaattikunnalle ja siinä kuultiin useampaa kieltä. Muita huomioita tästä puheesta? Se oli yksi huomio. Siinä heti Stubbin laaja kielitaito tuli hyvin esiin. Että siellä tietenkin Suomessa on totuttu siihen, että meillä on ne kolme kieltä, eli suomi, ruotsi ja englanti, mutta nyt repertuaari kasvaa aika merkittävällä tavalla ja varsinkin eurooppalaiset kielet siellä tulee vahvasti esiin. Ehkä toinen huomio tästä puheesta on se, että kun yhteiskuntatieteilijän korvalla sitä kuuntelen, niin se kuulostaa hyvin tutulta. Eli Stubb analysoi maailmaa hyvin samalla tavalla kuin mitä on itse tottunut analysoimaan nimenomaan tiettyjen historiallisten murroskohtien kautta se hänen linssinsä tähän diplomaattiseen elämään ja kansainvälisiin suhteisiin. Se tulee vahvasti nimenomaan sieltä tutkimusperinteestä ja analyysiperinteestä. Et siinä mielessä niin, se hänen, voisi sanoa ehkä se tyyli ja tapa artikuloida, niin se, hän ei ikään kuin yritä peitellä sitä omaa taustaansa, vaan tuo vahvasti esiin sen, että miten hän, ja tässä oli ensimmäinen maailmansota, toinen maailmansota, kylmä sota ja sitten Venäjän hyökkäyssodan alkaminen. Ja nämä ovat olleet niitä käännekohtia, joista voidaan oppia ja joita voidaan tarkastella menestyksien ja sitten ongelmien tai epäonnistumisten kautta. Joo, ja selvästi pisti silmään, että Stubb oli tietyllä tavalla vapautunut tässä puheessa, että hän oli selvästi omalla mukavuusalueellaan, kun hän puhuu eri kielillä, puhuu näille diplomaattikunnalle. Ja paitsi, että tässä oli näitä perinteisiä historian käännekohtien korostuksia, niin myös vahva oikeusvaltion korostusrestaat ja liberaalin demokratian puolustus. Ja sitten, koska olen puolisoita tutkinut, niin pisti korvaan myös se, että hän nosti puolisonsa roolin tässä esiin, että hän Susan Ine Stubb on myös valmis olemaan yhteistyössä tässä kansainvälisessä diplomaattikunnan parissa, että siinä tuli semmoinen pieni ehkä vihje siitä puolisonkin tulevasta roolista. Ja mielenkiintoista tietysti oli myös se, että siinä olisi kolme pointtia tavallaan taas mukana, tämä cooperation, competition ja conflict. Ja hän halusi korostaa nimenomaan, että tämä yhteistyö ja kilpailu niitä, niin kuin löytää se tasapaino ja toivottavasti päästään konfliktista eroon. Tässä nähdään, kuinka presidenttipari kättelee siellä vieraita. Mitä tuosta presidentin puolison roolista voi sanoa? Sillähän ei tällä hetkellä virallista roolia hänellä ole. No siitä ei sen paremmin perustuslain säännöksiä kuin muitakaan säädöksiä, että se on siinä mielessä ihan sääntelemätön rooli. Se liittyy enemmän sellaisiin, mitä voi tarkastella enemmän tästä politiikan käytäntöjen näkökulmasta, että katsoa, että minkä verran siellä halutaan painottaa jatkuvuutta ja toisaalta ehkä tuoda uudenlaista murrosta siihen presidentin puolison rooliin. Suomessa presidentin puolisolla on aika paljon liikkumatilaa valita se oma tapansa toimia. Tyypillisesti Suomessa presidentin puolisot ovat ottaneet tiettyjä teemoja, ne on liittyä hyvän tekeväisyyteen tai kulttuuriin tai taiteeseen, tämän tyyppisiin asioihin ja halunneet pitää niitä esillä. On myös mahdollista jatkaa tiettyjen reunaehtojen sisällä myös omaa työtä. Esimerkiksi Jenni Haukio, hän ei toki jatkanut siinä tehtävässä, missä oli alun perin, vaan oli esimerkiksi sitten kirjamessujen ohjelmajohtajana Turussa. Niin,
kyllähän se niin kuin nousee vahvasti nimenomaan traditioista, se presidentin puolison rooli, että siinä on vahva jatkuvuus juuri tässä hyväntekeväisyystyössä ja mitä nostaa esiin, niin siinä on se vahva jatkuvuus. Ja se on niin kuin, nousee myös kansainvälisesti, että se on niin kuin Yhdysvalloissa ja muuallakin, missä se on ehkä niin kuin kaikista vakiintuneeseen rooli, niin sielläkin se on käytännössä hyvin määrittelemätön, vaikka on henkilökunta apuna, mutta ei sielläkään makseta mitään palkkia tai muuta, ja se jättää sille ensimmäiselle naiselle sen vallan määritellä, miten hän käyttää sitä julkista asemaansa. Palautetaan keskustelua näihin valtaoikeuksiin ja tähän NATO-jäsenyyteen ja presidentin rooliin NATOssa edustamisessa. Tarvitaanko mahdollisesti jotain perustuslain tai muuten lainsäädännön tarkistamista tämän osalta? Sen osalta ei minusta tarvita, että kuka edustaa Suomea NATOn huippukokouksissa. Sen suhteen minusta on selvää, että tasavallan presidentti on se Suomen edustaja. Missä suhteessa saatetaan tarvita jopa perustuslain tasoisia säännöstarkistuksia? Jossain vaiheessa on yleisemmin se, että kun Naton liittymissopimus käsiteltiin eduskunnassa noin reilu vuosi sitten, niin eduskunnan perustuslakivaliokunta silloin lausunnossaan totesi, että valtioneuvoston pitää alkaa selvittää viipymättä sitä, että miten taataan se, että Suomen valtiosäännön parlamentaariset piirteet jatkossakin toimii suhteessa tällaiseen NATOon ja ylipäätään tähän niin kuin nykyiseen turvallisuuspoliittiseen kehitykseen, joka korostaa tasavallan presidentin roolia ja erityisesti, että miten voidaan taata sitten jatkossakin se, että eduskunnan osallistumisen vaikutusmahdollisuudet, tiedonsaantioikeudet toteutuu. Se on presidentti Niinistö omaksuma käytäntö, että hän on eduskuntaryhmien puheenjohtajien ja ylipäätään sinne eduskunnan suuntaan pitänyt yhteyttä, mutta sillä ei ole mitään säännösperustaa tällä hetkellä. Eli siinä mielessä se on sääntelemätön käytäntö. Ja siinäkin suhteessa saattaa olla tarve uudelleen arviointiin sitten, että onko tästäkin nyt syytä ottaa jotain sellaisia säännöksiä, esimerkiksi perustuslaista alkaen perustuslakiin ja muihinkin ehkä sääntelyihin, jotka sitä eduskunnan asemaa turvaa. Niin tässähän on viime vuosina varsinkin politiikan tutkimuksen, ehkä lähitieteen alojen kentällä kiinnitetty huomiota siihen, miten nyt kun nähdään, että demokratiat ovat joissain maissa aika koetuksella, Yhdysvallat on nyt yksi esimerkki tästä, että monet niistä politiikan käytännöistä, joiden on ehkä oletettu olevan jatkuvia ja pysyviä, niin ne itse asiassa perustuvat täysin vaan käytäntöihin, niillä ei ole säännöspohjaa. Ja se, että tarkasteltaisiin tarkemmin sitä, että miten ne saataisiin kestävämmälle pohjalle, eli niin, että ne ei ole pelkästään, ne eivät riipu niistä henkilöistä, jotka aina edustavat sitä tiettyä tehtävää, vaan että niillä on selkeä säännöspohja. Ja tässä asiassa on tarkastelun paikka Suomessa, ja se koskee muitakin kysymyksiä kuin pelkästään tätä tiedonsaantioikeutta. Se liittyy muutenkin meidän niin kuin demokratian kestävyyteen tällaisessa ajassa, jossa me joudutaan myös Suomessa, vaikka meillä demokratia on varsin kestävällä tasolla, niin varautumaan sellaiseen tilanteeseen, että niitä käytäntöjä lähdetään haastamaan, niin me huomataan yllättäen, että meidän poliittinen päätöksenteko ei enää toimikaan samalla tavalla, koska kaikki eivät välttämättä ole sitoutuneita niihin vakiintuneisiin käytäntöihin. Ja kyllähän tämä nousi aika mielenkiintoisella tavalla eduskunnassa, että eduskunnan puhemies selvästi viittasi tähän näin, että toivottavasti pidetään näitä käytäntöjä yllä. Tosin sitten hänen seuraavassa puheessaan nousi Machiavelli esiin ja ne tavat, että se tavallaan sitten oli tavallaan ristiriidassa tähän näin, että tavallaan antoikin niin kuin semmoisen vihjeen presidentille, että ei välttämättä tarvitse aina noudattaa näitä hyviä entisiä käytäntöjä, että siinä mielessä se oli vähän ristiriitainen puhe, että käytäntöhän sen tulee nyt osoittamaan, ja jos tulee jotain ristiriitoja tai konflikteja, niin sitten on päivän selvää, että varsinkin siinä vaiheessa halutaan asiaan puuttua, että mä luulen, että tässä hetki aikaa nyt vähän odotellaan ja katsotaan, millaiseksi tämä käytäntö muodostuu, ja sitten katsotaan, että miten tarvitaan puuttua lainsäädännön tasolla tähän asiaan.